Tajuthan sä, että mä oon taas myöhässä sun takias. Ai jaa, äsken ei ollutkaan sitä yhtään molemmin puolista. Juu, ei. Saatana huora viettelit mut taas vastustamattomuudellasi. No se. Anna anteeksi. No pakko kai se on. Chinkis. Sydämen kuukottaminen ei toimi. Tähtää päähän. Tähtää päähän. Eiks toi nyt oo hiukka kliseistä? Tehokasta ainakin. Kirsi. Laura, terve. Mukava tavata. Tytöt pyssyjen kanssa on aina positiivinen asia. Mutta tässä tapauksessa ihan käytännöllisistäkin syistä. Vaimokö ikään kuin pulassa? Raatu tentas mukaansa. Kuollut varmaan jo parhaassa tapauksessa. Toisaalta tarkoituksena on lahdata mä kaikki muutenkin, että jos välttämättä haluat yrittää pelastaa sen prinsessas, niin liity seuraan. Toki, mutta älä sitten yritä mitään, mua ei kiinnostanut sun taipumuksessa. Thank you.
Onks mitään havainta, että miksi nämä kaikki raadot on muija? Ei aavistustakaan. Luulisin, että olisi pari jätkääkin raadottanut. Ehkä niillä vaan hyvää makuun. Pyhäkki, pian turpas jokin. Tosi ällättävää tommonen. Harvinaisen foobinen tapaus. Mikä lapsuuden trauma sulla oikein on? Sanotaanko vaikka näin? Eipä silti. Sinäkin olet lahdannut häiritsevän monta minun pitkä lapsukaisistani. Ja taas. Toi alkaa olla jo rasittavaa. Ei, hei, tähän se pyssy tuo, jos on liian noloa. Vai haluatko välttää?